Taas on hyvä, on hyvä ahven kyllä. Herranen aika. On hyvä kala. On hyvä ahven. Se on Krisu tässä moi. Se on sunnuntai-iltapäivä, niin lähdin tässä Pohjois-Kallavelle kokkelemaan, niin tulisikin jotain kallaa. Ollaan Päivärannan alueella, niin missä sitä pilkittiinkin. Tuolla on Kallan sillat ja mukava ilma tänään, semmonen plus 20 astetta ja etelän tuuli. Tervetuloa messiin mukaan. Siellä menee kunnon kalastusvene. Vähintään 10 tonni vene. Kyllä hyvä ilma tänään, niin etelän 3 metriä sekunnissa oleva tuuli. Ja täällä ollaan niin Päivärannan alueella tänään kiertelemässä. Jos kävisi tulla vaikka Tomperin lähellä, niin katsotaan mitä tänään tullaan. Jännä päivä tullaan, sunnuntaipäivä. Joo, tässä on todella pieniä saaria, niin tämmönen pienten saarien ryhmittymä tässä Päivärannan alueella. Niin täällähän sitä saatiin 600 grammanen aave talvella, niin katsotaan mitä tänään tullaan. Vetouistelemalla niin Päivärannan alueella tässä on pieniä saaria, niin joku pikkunen ahven. Just aloitin kalastamisen. Tulee aika hyvin syönnillään tänne. Oho! Ei tuo kyllä ahvenelta näytä. Se on joku pikkunen säyne. Semmonen. Krisupojalla. Heti on kiinni tällä Päivärannan alueella niin ollaan. Jos saavuin, niin soutuoistamalla otti joku kala sieltä. Ihan näytti olevan pieni kuha. Niin todella alamittainen kuha. Nyt tuntuu hauelta kyllä. Ihan hyvä hauki taitaa olla. Oho, kuha. Ihan hyvä kuha oikeastaan. Otetaan kyytiin. Ehdottomasti mitallinen. Tulihan se sieltä ihan vetäissyt luukkuun. No, se lähti sieltä irti. Mutta ehdottomasti mitallinen tällä kertaa. On ne matalassa nuo kuhat nyt näköjään. Otetaan nopea mitta tuosta. Mutta joo, on se kuulkaa 45 senttiä. 45 senttiä, jes. Semmonen siellä tuli 45 senttinen kuha, niin just kun on kahtelemassa, niin Tanska vastaa Slovenia EM-jalkapallo. Siitä se lähtee. Pohjois-Kallavesi, Päivärannan alue, jes. Kunnon aalto tulloo nyt. Mitenkään tässä kääpi meikäpojaa. Huhhuh. Isoja venneitä ajat Päivärannan suunnalla. Nyt saattoi ottaa hauki tai voi olla ahvenkin. Ihan kaislikon reunasta. Tässä on Puola-Hollanti jalkapallokin menossa. Oho, lahna. Aika iso. Semmonen. Otetaan vaan savukalaksi. Why not? Why not? Tässä on hyvä, on hyvä ahven kyllä. Herranen aika. On hyvä kala. On hyvä ahven. Kahtokee mikä ahven. Kyllä on täällä Päivärannan alueella niin on possu. On possu. Siitä se lähtee. Karkelot lähtee käyntiin. Jes, kahtokee. Appi taisi ottaa. Hyvä appi. Kyllä on kalloa täällä Päivärannan alueella. Kyllä, ruokakallo. Kaatokeepa siitä. Siitä se päivä lähtee. Taas nappas, en tiedä onko taas lahna vai mikä kala sitä tulee. Tänne on vaikka mitä kaloja tullut. Noin pieni hauki. Enpä oo ennen nähnyt. Kaatokke. Siinä on. Hurja peto on. Hurja. Nyt otti hyvää kalaa. Tässä vielä Päivärannassa meneillään. Hollantihan voitti 2-1 Puolan.
Katoin tuossa kännykässä. Saattaa ihan hyvää appi ottaa nyt. Tänään on kyllä vaikka mitä kalaa tullut, niin en kyllä osaa sanoa mikä tämä oikein on. Voipi olla haukikin kyllä. Älä nyt karkkaa ainakaan. Kuha, ihan hyvän kokoinen kuha näkyy. Taitaa olla mitallinenkin. Pitäähän se mitata ilman muuta. Joo, ei se ihan 42 oo. 41,5, niin laitetaan takas uimaan kaveri. Sinne se lähti. Reposuoren matalikko. Tunnettu kalamesta tämäkin. Noniin. Nyt tarppas kyllä hyvää kalaa. Niin. Reposuoren matalikon niin keskellä on tässä. Yhtäkkiä tempas kunnon kala. En tiedä mikähän kala tämä on. Ihan hyvän kokoinen on kyllä. Olisiko peräti ahven? Olisiko hyvä ahven? Hyvin vettää kyllä. Olisiko hauki kuitenkin? Kuha, annata kuhia kyllä nyt liikennettä. Saattais olla mitallinen tämäkin. Mitattaa ihmeessä. Kyllä. Kyllä tuo näyttäisi ihan mitallista. Katso, 43 senttiä. Noniin. Ilta alkaa kääntyä lopuilleen. Sieltä pari hyvää kuffeliinaa niin Krisulle, että päästään kuhavilleita tekemään. Yes. Nyt otti taas appi. Tässä Tomperin lähellä ollaan nyt vetoa uistelemassa ja katsomassa jalkapalloa, niin sieltähän kilahti. Niin ihan otettava appi. Siitä se taas lähtee. Ahven pitkästä aikaa. Pieni ahve. Tässä jo ihan pois lähdössä, niin näköjään Tanska, Slovenia 1-1, niin joku sintti sieltä vielä haluaa tulla kotiin mukaan. No, se meni siinä. Bye bye buddy. Vielä pikku ahven, niin tässä kotiin on menossa, niin vielä nappas joku. Olisikohan vielä ihan otettavakin appura, katsotaan. Kyllä se tuntuisi ihan hyvältä. Kyllä tuo otetaan vielä kotiin. Jes, siitä se lähtee. Vielä on tulossa joku ihan ok appori. Hetkinen. Olisiko kuha? Saattaa olla kuha. Olisiko alamittainen? Tässä on jo kotiin lähdössä pakkasin kamat ja Teijo Outronkin ja sitten joku sitä vielä tullut. Pieni kuha alamittainen. Kyllä jos kuhia haluaa, niin näköjään illalla auringonlasku aika. Goodbye buddy. Ei, mikäs siinä? Ahvenet oli suurentuneet, sitten se pikkuhiljaa paranee syksyä kohden ja kuhat ovat kyllä nyt todella aktivoituneet, että todella matalassa kuhia nyt, että kannattaa vinkkinä niin kokeilla yllättävän matalastakin. Ihan mukava iltapista, tommoinen 4-5 tuntia. Päivärannan alueella pyörin tuossa, niin katsellaanpa tuota kaloja ja se oli siinä tämä reissu. Noniin, mitäs tässä? Niin hyvät kuffeliinat tuli kyllä sieltä ja pari hyvää ahventa ja
Sitten tuli lahna ja säynekki, että tänään oli kyllä hyvä päivä, että ei mitään ilotulitusta, mutta just tämmöiset hyvät, niin kaehengen ihmisen ruuat. Laittakkihan peukkua ja tilatkee kanavaa ja kiitoksia kaikille, jotka ovat tilanneet. Katsellaan mitä ensi kerralla tapahtuu. Se on moi! Suomen kesä kestää hetken aikaa vaan, mut sen hetken maailma tarjoaa parastaan. Me noista öistä kovaa hintaa maksetaan, kun loppuvuotta pimeydessä palellaan. Mut sit kun yö